Alright, on jo. Nyt on rekordi vai? Joo, pitäis olla ainakin. Toi! Terve, tässä on Proto ja tossa on Samppa. Direktori. Fuck. Ei oo tottunut niin paljon käyttämään jo meikän omaa nimeä. Joo. Vittu, sit olikin aika, kun silloin kun se muistan minun nimeä, koska et sä sanoit minut direktöristä tai direktöristä. Mä sanoin sua renkaaks. Renkaaks. Hei rengaas, tulee tänne. Toto. Debugging. Se näyttää vaan, että sä hypit sen päällä. Nyt toi näyttää vaan hyvin noudolta, mitä se ytteet. Joku... Nyt me uudestaan, älä debugää. Me se vattiin niinku kykky kunnolla. Sä istut sen naaman päällä. Hei! Oto, vähän näin päin. Medic. Samppa, ota tos pöydältä. Äsken moille. Roto. Medic. Tuo tänne. Miten pystyy resurrektaamaan? Hei kat. Proto. Medic to the ass. Ass. Sitkö mennä? Joo, let's go, Madhaba. Vastaa täynnä medkitti kädessä. Where? Medkits. Ammo here. Oi, there's a monster. Cock monster. Noipa helvetin monen tappo. Poor guy. Hei! Proto, väärä suunta. Mä tiiän. Hei. Missä se on? Ei. Se muuten lyö lujaa. Vaikeustaso realistinen. Ei ole minun mikä kuoli. Mä muuten kuollaan helposti. Hetkonen, tyhmä kysymys, mistä toi homo oikein tuli? En mä tiedä. Se minun kiinnostaa, miksi toi äijä tapat tota. Ottis. Ei, nimi on Puuttis. Älä hilasta. Enää ohittu. Jätetään toi juoksumaton yhden kanssa. Vittu, siihen sitä tappanu. Hei. Et sinun se tota vahinko, harmi. Harmi! Naista vittu! Me en ainakaan halua kuolla tohon. Mitäs tässä muuten pitikään tehdä? Joo, niin olikin jo. Kai se noinkin toimii. No mene vaan eteenpäin, koitan tulla esimiehin perään. On kilpi. Mulla ei ole powervesti ollenkaan. Hii! Let's go. Ai saatana! Come on! Bring it! Hei! Keemäni! Kato, keemäni! Cover. Take cover. Loading.
Loading. Mekä palasit third personis. Blää. Vittu! Saa palta mua! Missä oot? Täs näin! Voi vittu, mitä se sinne nyt? El habla espanjol! Suolat vaan näkyy. En puhu espanjaa. Proto, me kuollaan! You motherfucker! Ah! Dead. Not big surprise. Mikä vittu rave party musiikki tän on? En mä tiedä, mulla on mura. Ai niin, me saadaan cockpit knife. Proto. Hilmi! Hilmi! Hei. Oh no! Sap! Ai joo. Tiktitot! Wiii! Skruits! Missä on cockpit knife? Se on siinä, se on jalkojen vieressä. Niin. Tuli, hyppä. Noniin, hea oli minut. Mitä vaihtuu? You must donate to use the electric crow. Electric crow. Sähköinen varis. Miettis just ihan samaa kuule. Die you motherfucker. Kato mitä tää lyö! Hei, haluut siel vähän moraa kylkeen? Kokeile, pystykö juoksemaan tosta yli? Kokeile, kuule vittu vaan itse. Niin hyvää pihviä. Mitä vittu tää resilaari panee tähän näissä ei saatana sekas. Helvetin resilaari. Ja euron hanat. Break it! Voi vittu faktor. Mene! Mene kuule itte! Vittu läski! Ainoa läski, kenet mä oon, sinä! Mene vittu sitä! Lolovi-tilanne, mene nyt! Sus! En varmaa! Ai sitä hopa vittu! No niin, mene sitten. Niin menenkin. Satana läski. Tähän se tankki tässä olit. Hetkone! No ei mene nyt siit! Emme päästä. Elsevi! Syö paska. Hei oli minut. En varma! No meneekö sä nyt tankki? Saatana! Toi no, tien tukkeena. Elsevi! Hölvi! Saat se pisla. I have a little desert eagle. Ota vähän, mihin oli sen? Ei tarvi. Haista. Joo, sain pistoolin. Pistooli. Oi. Oh, yeah. Vähän mielihyvää. Ammo. Ei, kato. Toraka! Missä sä näet toraka? No, mä liiskasin, kato! Sit jääpä ton märkäläiskä. Sä oot yks märkäläiskä. Mä näen ton punaisen piste. Mitä vittua alien grantti? The fuck was that? Sillä on penis mahas. Ja kuoli. No niin kuoli minäkin. Mitä vittu toi nyt oli? Mä oon vielä tähän, niinku... Tää on realistisel.
Hetkinen, mitä tässä on realisti, jos se alien grantti tulee tyhjästä? Ja sanoo, et syö paskaa. Näin aika se alien grantti. Mistä sitä tietää? Voisi sieltä tulla alien cock monsterkin. Onko Sami pistoli takas? Cock, oh halik. What? No mie kuolin tähän näin. Ei, mennään tappaan. Mä saan uuden pistoli kanssa. Ei varmaan muuten. Saa kuule ite mennä hullu toimitukselle. Mikä vittu no? Se ampuu meit. Hei, minä sen tästä. Kuoliks se? Ei tossa, se on vieläkin. Ei, kyllä se gruntti kuoli. Mä headshottasin sen. Moroa perseessä. Hei, proto, sano. Mikä tarvitsee panoksia? Samppaa, saat vitosen, jos kosket tohon naitaan. Oota vähän. Nyt on vähän tiukka laatikko. Fuck this shit. Missä sata? Niin Samppa, saat vitosen, jos kosket tohon aitaan. Mitä hävisit just? No voi vittu. Okei, tuu tänne, high five. Voi vittu, kun mä en saa niitä panoksia koskaan! Mä tulin armori enkä ammuksi. Mä siis mä haluun itekin armori. Ota. JOLO! Jer homo. Muista, kun me pelataan realistisen, niin ei voi hätiköidä. Ei tosiaanko saa pauta! Missä se nyt oot? Kato tänne! Missä se... Sinun tikkaa vieras. Ai! Ootas vaan, pysy paikallas. En kyllä tuhlaa ammuksia noihin. No mä vaan kävelin niistä ohi. Tonne alas, ei kiitos. Oi, saatana, meikä saikäti! Mene homo helvetti! Onko sun enkku paljon? 100/11. 11 armori siis. Tohmin taakse. Ootsä valmis? Joo. Nyt! Mikä tarkistaa? Mun 3 kutia. 7/5. 5/5. Pieni paussi. Jumankauta, kun me